Varmaan kaikki me ajattelemme ja meidän mielissämme on kysymyksiä, mitä nyt oikein Venäjän presidentin korvien välissä liikkuu. Se tuntuu olevan ehkä hänelle itselleenkin arvoitus tällä hetkellä. Ja en aio suinkaan tehdä mitään tällaista poliittista enkä neurologista analyysiä hänen henkisestä tilastaan, koska ei siihen minulla ei ole valtuuksia eikä edellytyksiä, mutta jotakin sellaista siellä on tapahtunut, mitä ei toisen maailmansodan jälkeen ole vielä milloinkaan tapahtunut tässä maailmassa. Hyökkäys, provosoimaton hyökkäys, anteeksi, niin kuin niitä kutsutaan, niin itsenäisen valtioon, niin se todellakin on yllättänyt puolet maailmaa, puolet Eurooppaa ja ennen muuta me kristityt taidamme olla tällä hetkellä eniten huolissamme, missä ajassa nyt elämme. Ensinnäkin mä haluan lohduttaa teitä sillä tietoisuudella, jonka te varmasti kaikki muutenkin tiedätte, mutta sillä vakuutuksella, että tässä ajassa, täällä maapallon pinnalla, ei tapahdu yhtään mitään, mikä ei olisi Jumalan sallimaa. Se, että antaako hän kuinka paljon kontrollia sitten sieluvihollisella sen voimille, on tietysti toinen asia, mutta mitään ei tapahdu hänen sallimattaan. Ei niin hyvää eikä mitään pahaakaan. Kaikki valta, mikä meidän vihollisellamme on, on rajattua valtaa. Ja tämä sama pätee kyllä ihan Vladimir Putiniin siinä kuin kaikkiin muuhunkin maailman johtajiin. Sikäli tämä on aika erikoinen tilanne, että jotkut valtiot sentään ovat hyväksyneet tämän Putinin tekemän aggression. Ja kun me katselemme, mitkä valtiot tässä ovat mukana Venäjän lisäksi, niin sen ovat hyväksyneet Syyria, joka kulkee täysin Venäjän talutusnuorassa, Valko-Venäjä, vielä enemmän sama asia, Iran, jonka yhteys Venäjään ja Gokiin tulee seuraavassakin osiossa esille. He ovat hyväksyneet aivan varauksetta tämän Venäjän hyökkäyksen. Intia on mukana toki sillä varauksella, että he eivät tuomineet suoraan tuota hyökkäystä, mutta heillä on niin mittavat asekaupat Venäjän kanssa tekeillä ja raha on liikkunut suunnattomia summia, että kovin hevin sieltä ei tuomitsevaa lausuntoa löydy. Kiina on vähän saman ongelmansa edessä. Hekään eivät oikein tiedä, miten suhtautua, tai tietävät kyllä, miten pitäisi suhtautua, mutta eivät toimi tällä tavoin. Ja sitten tietysti Pohjois-Korea, joka on aplodeerannut voimakkaasti Venäjän liikkeisiin. Siis kaikki valtiot, jotka ovat enemmän tai vähemmän tällaisia totalitaarisia diktatuureja, niin ovat kannattamassa toista totalitaarista diktatuuria, jos näin nyt voi sanoa. Eli sivistynyt maailma pääsääntöisesti on tuominnut nämä tapahtumat hyvin voimakkaasti. No tietysti meitä kiinnostaa tämä Israelin tilanne ja se on minua itseäni huolestuttanut siinä merkityksessä, että Israelissa näyttääkin tällä hetkellä olevan kolme johtajaa. Yksi nimellinen pääministeri, yksi joka sitä on todellisuudessa ja kolmas joka pyrkii jakkaralle. Ja siellä ei oikein tunnuta nyt tällä hetkellä tietävän, että kuka maata johtaa ja miten asioiden pitäisi edetä. Se on luonut tällaisen, sanoisinko, tyhjyyden, tällaisen tyhjän tyhjiön tuon alueen ja kansan keskuuteen. Aloitin tuossa muutamia viikkoja sitten uuden kirjan kirjoittamisen, se ei enää ole salaisuus. Ja sen, siinä käsittelen tätä nykyistä maailmaa ja ennen muuta, ja kirjan nimikin on Tuleva uusi maailma, mitkä valtavat vastakkaiset kontrastierot näillä kahdella asialla on. Se, mitä me nyt elämme ja mihin suuntaan tämä maailma on menossa, se on pahan vallassa ja se tulee olemaan sitä niin kauan, kunnes rauhan ruhtinas asiat
Korea, mutta vielä ei sekään ole se tuleva uusi maailma, vaan se, joka siellä kaukana tulevaisuudessa hämättää, joka on sitten se Jumalan lopullinen tarkoitus ihmiskuntaa ja itseään varten. Kirjaa voi ihan vapaasti tilata etukäteen, se ilmestyy syyskuun loppupuolella, kuten nämä mun kirjat yleensäkin aina ilmestyvät. Miten tämä meidän oma rakas kotimaamme nyt sitten pärjää tässä kokonaisuudessa? On hyvin yllättävää, että meidän presidenttimme kutsuttiin Washingtoniin vain parin päivän varoitusajalla. Ja samassa yhteydessä lähti myöskin viesti naapurimaalle Ruotsille, että siellä sitten lauantaina tänään juuri täällä näillä hetkillä ilmeisestikin niin tapaavat sekä Ruotsin pääministeri, Suomen Sanna Marin, kummankin valtion puolustusministerit ja sitten tasavallan presidentti, jolla on ollut kyllä tosi vipinä, on sukkuloinut tuossa Yhdysvaltojen ja Suomen välillä melkoisen tiivistä tahtia. Ja mitä kaikkea hänellä on sitten tuomisinaan, todennäköisesti sitä kaikkea ei meille edes vielä paljasteta, mitä ilmeisemmin kyse on jonkinlaisista laajennetuista turvatakuista ynnä muista asioista, jotka parantaisivat tämän meidän kotimaamme mahdollisia tulevia puolustukseen liittyviä ratkaisuja. Koitan nyt hahmotella tämän sanomani siten, etten astuisi tasavallan presidentin varpaille, enkä sitten sanoisi jotakin, mikä ehkä ei olekaan aivan täsmällisesti niin. Tämä minulle melko selkeä käsitys on, mistä siellä nyt puhutaan ja mikä on tuo tuleva neuvottelu ja lopputulos, mutta odotetaan nyt, että herrat ja viisaat sen sitten meille kaikki kertovat yhteen ääneen. Meillä Suomessa on kyllä ihan ongelmia omastakin takaa. Ja joskus ihmetellyt tässä viimeisten vuosien aikana, en ole isänmaaton, vaan olen patriootti. Ihmetellyt kylläkin, että kuinka kauan Jumala sä katsot tämän meidän kansamme puoleen. Koska tämä meidän kansamme ja kansakuntamme suhde Raamattuun, kristinuskoon, se näyttää tällä hetkellä olevan inflaatiotilassa. Ja se on ollut sitä jo useamman vuoden ajan, ja eikä suuntaus ole suinkaan ylös, vaan pikemminkin alaspäin. Kaikki varmaankin muistatte tai tiedätte, mitä tapahtui vain kolmisen kuukautta sitten YK:n yleiskokouksessa joulukuun alussa. Jos te ette sitä tiedä, niin kerron teille, että siellä oli hämmentävä yleiskokouksen tällainen istunto, jonne palestiinalaishallinto oli tuonut oman esityksensä, jonka mukaan Temppelivuoren alueella Jerusalemissa ei ole milloinkaan ollut ainuttakaan juutalaista temppeliä, eikä alueella ole minkäänlaista juutalaista rakennusta, eikä siellä ole mitään juutalaisen historiaan viittaavaakaan. Ja tällainen esitys tuotiin YK:n yleiskokoukselle sitten ratkaistavaksi ja pyydettiin siitä sitä äänestystä. Ja niinpä me suomalaiset, eli meidän ulkoministeriömme, joka hoitelee noita äänestyksiä, äänesti tuon päätöslauselman puolesta. Eli nyt me suomalaiset olemme ulkopoliittisesti virallisesti sitä mieltä, että Jerusalem ei ole koskaan ollut minkään juutalaisen valtion pääkaupunki, eikä koko alueella ole minkäänlaista juutalaista historiaa, vaan kaikki alueen historia on puhtaasti palestinalaista historiaa ja islamilaista historiaa. Tietysti tämä herätti hämmennystä muun muassa Israelin lehdistössä, koska Suomea nyt on yleensä pidetty tällaisena kristillisenä länsimaana, maltillisena kristillisenä protestanttisena länsimaana. Niinpä kansanedustaja Peter Östman Vaasasta teki asiasta eduskuntakyselyn, johon tietenkään hallitus ei ole vastannut. Ne yleensä ei tuppa vastaamaan mihinkään tällaisiin kysymyksiin. On paljon tärkeämpiäkin asioita hoidettavana kuin Israel-Palestina-kysymys, mutta kantaa siihen kyllä osataan ottaa.
Ja itse jouduin sitten hieman, sanoisinko, iskemään nyrkkiä pöytään. Hyvin harvoin sellaista tapahtuu, mutta joskus vähän, sanoisinko, suutahtaa. Ja päätin kirjoittaa ulkoministeri Haavistolle kirjeen ja kysyä häneltä, että millä historiallisella perusteella ja dokumenteilla Suomi äänesti tuon päätöslauselman puolesta. Se oli hyvin kohtelias, sivistynyt kirje ja sain koko lailla hyvää päivää kirvesvartta vastauksen, että hänen ulkopoliittisia asioita hoitaa ulkopoliittinen avustaja se ja se. Kääntykää tämän puoleen. No sitten käännyin tämän ulkopoliittisen avustajan puoleen ja liitin hänelle dokumentteja kaikesta siitä, mitä nyt suurin piirtein yleisimmin tiedetään faktoiksi Israelin lähihistoriasta. Mulla on itselläni siitä aika mittava kooste. Ja ilmoitin, että mikään egyptologia, Syyrian, Assyrian, tuon alueen historiasta ja roomalaisten historia ei tunne tällaista islamilaista valtiota, vaan ne tunnustavat siellä olla juutalaisvaltion. Et pyytäisin nyt ulkoministeri Haavistolta todella asiallista vastausta henkilökohtaisesti itselleni. Sieltä tuli taas tämä sama, ilmeisesti se tulee aina automaattisesti jokaiselle kyselijälle, että kääntykää taas sen ja sen puoleen. No sitten myös siinä vaiheessa mä sitten isken nyrkkiä pöytään kuvainnollisesti, pöytä on nimittäin vieläkin ehjä, ja otin ison kasan dokumentteja, otin niistä myöskin sellaisesta dokumenttisarjasta kuin Temppelivuoriopas, jota painettiin vuodesta 1924 vuoteen 1952 saakka, ja sen päätoimittaja oli ehkä Hitlerin jälkeen kaikkein pahin juutalaisviha ja antisemitti Jerusalemin silloinen suurmufti Amin el-Husseini. Mutta hänenkin tuossa vihkosessaan, mulla on se nimittäin itselläni, niin siinä kuvailtiin selvästi, että tämä alue on kiistatta ollut paikka, nyt mä puhun Temppelivuoresta, jonne tuotiin kuningas Daavidin aikainen ilmestysmaja. Sen jälkeen sinne rakennettiin hänen poikansa kuningas Salomonin aikainen temppeli, joka sitten tuhottiin vuonna 586, ja jonka jälkeen sinne sitten rakennettiin Herodeksen aikaan niin sanottu toinen temppeli. Ja sen lisäksi vielä Amin el-Husseini mainitsi, että tälle alueelle on myöskin kristityille tavattoman paljon merkitystä ja historiallista dokumenttia, sillä täällä on olemassa vieläkin sellainen kammio, jonne Joosef ja Maria toivat Jeesuslapsen siunattavaksi, josta myöskin Raamattu mainitsee. Eli hänen siis jo kaikkein vannoutuneimman juutalaisvihaajan dokumentti, alle noin 80 vuotta vanha sellainen, todisti kiistatta, että alueella on ehdottomasti ollut juutalaista historiaa ennen islamilaista historiaa, joka syntyi vasta 600 vuotta meidän ajanlaskumme jälkeen. Sen lisäksi liitin hänelle vuodelta 70 tapahtuneen temppelin hävityksen jälkeistä dokumenttiaineistoa, joka on puolestaan roomalaista historiaa. Ja liitin kuvamateriaalia tuosta kuuluisasta Tiituksen reliefistä, eli riemukaaresta, joka on tuolla Roomaan menevän tien varrella, ja jossa näkyy selvästi, että roomalaiset tai juutalaiset orjat kantoivat temppelin aarteita pois. Ja siellä on näkyleipäpöytä, hopeat vaskitorvet, siellä on menora, jotka kaikki ovat juutalaista kulttuuria, jotka suinkaan islamilaista kulttuuria. Ja kaiken lopuksi sitten vielä laitoin hänelle kopiot tuon Tiituksen sen jälkeen, kun hänestä tuli keisari. Hän oli vielä sotapäällikkö tuolloin. Isä kuoli ja hänestä tuli Titus Vespasianus, eli Rooman keisari. Ja hän oli lyötettänyt itselleen
kolikon, jonka toisella puolella tietysti oli hänen oma kuvansa, ja toisella puolella maininta, Juudea valloitettu. Kaikki nämä dokumentit lähetin tuolle ulkoministeri Haavistolle, ja sitten mainitsin hänelle siinä sitten ehkä vähän ironisestikin, että jos ulkoministeri haluaa, niin olen valmis antamaan teille tukiopetusta Lähi-idän historiasta. Sillä minusta on häpeällistä, että meidän sivistyneessä suomalaisessa kulttuurissa, jossa on eräs maailman korkeimmista sivistystasoista ja oppitasoista, niin me menemme äänestämään jonkun palestinaisryhmän mielenmukaisesta, täysin väärästä historiallisesta tapahtumasta, ja aivan kuin se olisi totta. Se jotenkin on alentavaa, että tällä tavoin meidän ulkoministeriömme toimii. Mutta ei hän ole siihenkään vielä vastannut, että hän on varmaankin ollut sitten vähän kiirettä viime aikoina. Kuitenkin jotenkin tuntuu, että me suomalaiset olemme lähteneet nyt sille tielle, joka aikanaan tulee johtamaan myöskin niiden profetioiden täyttymiseen, josta Joel ja Sakaria ovat maininneet jo tuhansia vuosia sitten, ja joiden näkymien täyttymys on nyt selkeässä, en sano uraputkessa eteenpäin, mutta johdonmukaisesti ne asiat ovat nyt liikkumassa täyttymisiensä suuntaan. Kun Joel mainitsi, että Jumala vie aikanaan tai tuo kaikki pakanakansat alas Joosafatinlaaksoon ja käy siellä oikeutta niitä vastaan. Kansansa Israelin, perintöosansa Israelin tähden. Ja niin kyllä tämä sama viesti kaikista kansoista meidän suomalaisten on otettava myöskin itsellemme, koska me olemme juuri näitä pakana, ei juutalaisia kansoja. Meillä on siis annettu etukäteen jo selkeitä ohjeita, selkeitä viestejä, ei uhkauksia, vaan ilmoituksia, miten tietyissä olosuhteissa Jumala tulee kohtelemaan niitä kansoja, jotka käyvät hänen kansansa kimppuun ja ennen muuta Jerusalemin kimppuun. Meillä on kyllä syytä rukoilla myös oman kansamme herätyksen, tai josta kansassamme syntyisi herätys, syntyisi oikea asenne Jumala ja hänen tahtoonsa kohtaan, eikä niinkään lähteä tuon Euroopan unionin perässä kulkemaan ja juoksemaan niiden antamien ja suvaitsemien ohjeiden mukaan. Tästä kerran tästä näistä samoista asioista kysyttiin, siitä taitaa olla toistakymmentä vuotta aikaa, silloista ulkoministeri Tuomiojalta, että miksi Suomi äänesti nyt tapausta sellaisenaan muista. Mutta muistan kyllä hänen vastauksensa ja ihmettelin todella, että miksi Suomi äänesti EU:n mukana tällä päätöslauselmasta, joka on täysin tunnetun historian vastainen. Tuomioja vastasi näin, että no, me olemme EU:ssa näistä asioista suurin piirtein yhtä mieltä. Niin silloin tämä suurin piirtein yhtä mieltä kattaa myös se Suomen, vaikka asiat olisi päin honkia. Mikä ihmeen vimma saa meidät suomalaiset kannattamaan tuota palestinaishallintoa? Nyt en puhu ihmisistä, jotka asuvat ja elävät huonoissa olosuhteissa, vaan siitä, miksi he elävät huonoissa olosuhteissa. Ja se ei suinkaan ole meidän suomalaisten syy, vaan se on heidän oma hallintonsa syy, joka on täysin korruptoitunut, jolla ei ole minkäänlaista ajatusta, tavoitetta milloinkaan ollut elää rauhassa, jossain vaiheessa rauhassa juutalaisvaltion rinnalla, vaan alusta alkaen heidän tavoitteensa on ollut juutalaisvaltion tuhoutuminen ja tuhoaminen keinolla millä hyvänsä ja aikajaksalla millä hyvänsä. Kuitenkin me suomalaiset olemme tukeneet heitä tämän unionin kautta sadoilla miljoonilla dollareilla joka ikinen vuosi. Ja näistä varoista ei ole murto-osakaan mennyt sinne, minne ne on tarkoitettu.
Erinä esimerkkinä, johon itsekin olen puuttunut jo useita vuosia sitten, on ollut tämä koulutuskysymys, joka on ollut eräs tällainen pitkän tähtäimen ongelma. Ongelma siinä merkityksessä, että koulutus itsessään ei ole ongelma, vaan se, että mitä opetetaan ja mitä koulutetaan. Ja palestinaishallinnon oppikirjat ovat jo vuosikymmenien ajan opettaneet meidän kustannuksellamme, Euroopan kustannuksella, täysin väärää, valheellista, historiallista asioita, ei siis totuutta. Ja näihin on nyt sitten vasta muutamia vuosia sitten puututtu. Olin itse yksi tällainen huutava ääni erämaassa, niin kuin tällainen yksittäinen henkilö voi vain olla. Ja rähjäsin siihen suuntaan, että eikö nyt löydy sellaista instanssia, joka voisi vaatia, että näistä koulukirjoista, joita me suomalaiset rahoitamme, että niistä voitaisiin saada sellainen sisältö aikaisemmin, joka vastaa totuutta. Muistan erinomaisen hyvin, kun oli kysymys isosta rahasummista siinä vaiheessa, ja palestinat sitoutuivat muuttamaan koulukirjojensa sisällön sellaiseksi, joka hyväksytään myös yhteisesti Euroopan unionissa. Ja siihen oli sitten tyytyminen, ja rahavirrat jatkuivat ja jatkuivat vain. Ja nousi jälleen muutaman vuoden kuluttua esille uusi kysymys. No, katsotaan nyt, millaista koulumateriaalia teillä niissä kirjoissa ne on. Ne ei ole muuttanut yhtään mitään, ei ainuttakaan sanaa eikä viestiä. Kaikki samat valheet ja marttyyrien ihannointi, juutalaisvaltion tuhoaminen ja sen historian mitätöiminen, kaikki asiat tulevat edelleen esille. Ja sitten Mahmud Abbas ilmoittikin 1,5 vuotta sitten yksiselitteisesti, me ei ota muuten muuttaa koskaan yhtään mitään näiden kirjojen sisällöstä. No, siinä vaiheessa tapahtui sitten niin, että nuo varat jäädytettiin. Ja palestinaiset eivät olekaan saaneet enää rahaa Euroopan unionilta noihin oppikirjoihin. No, ei tietenkään he ole niihin tarvinnutkaan rahaa, koska ne on jo valmiiksi painettua potaskaa kaikki. Ei he ole tarvinnut enää lisää rahoitusta niiden toimittamiseen. Ja kuitenkin Euroopan unioni on nyt sitten osoittanut selkärankaa näissä asioissa. Eräs henkilö, joka tulee tuonne meidän tulevalle risteilylle, hän on Euroopan unionin rahoituskomissiossa tilintarkastajana ja tietää hyvin, miten siellä varoja käytetään. Tulee niistä myöskin silloin kertomaan. Ja tiedän, että siellä on käynnissä tällainen melkoinen polemiikki asioista, että me olemme haskanneet rahaa satoja miljoonia, emmekä ole saaneet vastineeksi yhtään mitään. Ja aletaanko niitä sitten perimään takaisin tai ei, se on toinen asia. Mutta joka tapauksessa katselen juuri tämän päivän aivan uusinta viestiä palestinaisen hallinnolta, jossa he ilmoittavat, että he eivät tule koskaan muuttamaan yhtään mitään näistä heidän oppikirjojensa sisällöstä. Päinvastoin he tulevat lisäämään tätä samaa materiaalia ja samaa informaatiota juutalaisvaltion olemassaolon mitätöimisestä vielä runsaimmin määrin. Erässä konferenssissa pari vuotta sitten minulta kysyttiin, että mikä minun mielestäni on suurin este tällä hetkellä, että voi syntyä milloinkaan kahden valtion malli ja että nuo Israel ja niin sanottu mahdollinen Palestiina voisivat joskus elää rauhanomaisesti rinnakkaiselossa toisiinsa kanssa. Ja mä vastasin, että puntaroin tietysti, että mitä kaikkea nyt olisi sellaista kaikkea oleellisinta. Oleellisinta eivät ole sen hetkiset terroristiteot, eivätkä syytökset toinen toisiaan vastaan, vaan oleellisin asia on pitkäjänteisesti se kokonaiskuva, että jo 4 vuosikymmenen ajan näitä ihmisiä, siis palestinalaisia, on opetettu heidän kouluissaan
alakouluissa, päiväkodeissa, ensimmäisillä ala-asteilla, yläasteilla ja lukioissa ja näissä ylemmissä oppiasteissa järjestelmällisesti väärän historialliseen tulkintaan Lähi-idän tapahtumista. Ja kun tätä on jatkunut jo vuosikymmeniä ja sille ei ole tehty yhtään mitään, ja se sama toistuu päivittäisissä medioissa, se toistuu päivittäisissä moskeijoissa, rukoushetkissä, niin sen vaikutus, se on aivan kuin kylvettäisiin maahan tiettyä tavaraa, viljaa, joka kasvaa sen sellaiseksi kuin se siemen on ollut. Heille on täysin mahdotonta ajatella, että tuo juna pystyttäisiin kääntämään toiseen suuntaan tai laiva ohjata toiseen suuntaan. Eivät he voi millään lähteä yhden tai kahden tai kolmen vaatimuksen perästä uudistamaan koko oppimateriaaliaan. Se on totaalisen täysin mahdotonta. Se, mihin he ovat jo sitoutuneet vuosikymmenen ajan, niin sen poistaminen historiasta tai oppimateriaalista, se on käytännössä mahdotonta. Se vaatii usean vuosikymmenen, ehkä sukupolvien ajan, ennen kuin uudet asiat on saatu tuotua kansan tietoisuuteen. Ja samalla nousee tietysti kysymys, että miksi meitä on sitten opetettu tähän saakka väärin, jolloin syytökset osuu sitten tuon hallinnon puoleen. Käytännössä kun puhutaan, ja meilläkin Suomessa vaaditaan kahden valtion mallia, ja vaaditaan, että Israel tunnustaa Palestiinan, antaa sille kaikki samat oikeudet kuin juutalaisille, hyväksyy sen tasavertoisena kumppanina, ja silloin kuulemma tulee rauha. Mä olen varmasti tässäkin salissa näistä asioista puhunut aikaisemmin ja monessa muussakin yhteydessä, mutta kysymys on, se on niin naivi, se on siinä merkityksessä lapsellinen, että se, sen koko suuntaus liittyy ja kohdistuu vain yhteen ryhmään, tähän palestinaisryhmään. Ja se, heille pitää saada oikeudet heidän omien lähtökohtiensa ja vaatimustensa mukaan. Jolloin juutalaisvaltio joutuu olemaan se antava osapuoli. He joutuvat hyväksymään rinnalleen valtion, jos tällainen menisi läpi, joka ei aio tunnustaa heidän oikeuttaan olla olemassa alueella juutalaisvaltiona. Sitä nimittäin palestinaiset eivät voi koskaan tehdä, koska se on heidän uskontonsa vastaista. He ovat sitoutuneet siihen, he ovat opettaneet, että tällä alueella ei koskaan ollut juutalaisvaltiota. Sitä ei voi siis olla siellä jatkossakaan, koska meidän uskontomme, joka opettaa meitä suhtautumaan asioihin tällä tavoin, se vaatii meitä toimimaan näin. Tällaista, sanoisin kuin väärän mielikuvan luomaa opetusta tälläkin hetkellä esiintyy meidänkin maassamme hyvin runsaasti. Esiintyy sellaista ajatusta, että silloin syntyy rauha, sen jälkeen syntyy rauha, kunhan nämä asiat saadaan ensin kuntoon. Eli Israel purkaa kaikki nuo muurit pois, purkaa siirtokunnat länsirannalta, antaa puolet Jerusalemista palestinalaisille. Sen jälkeen sitten tulee rauha. Aivan kuin ihminen ei oppisi tästä historiasta yhtään mitään. Voitaisiin tietysti kysyä, että oliko rauha silloin alueella todellinen, kun Jordania piti hallussaan noita alueita, sekä länsirantaa, itäistä Jerusalemia, vanhaa kaupunkia. Oliko silloin rauha maassa? Oliko ihmisillä toisiaan kohtaan hyvä tahto ja he halusivat elää rauhanomaisessa rinnakkaisalossa toistensa kanssa? Jos olisi näin olleet asiat, niin miksi silloin jo 10 vuotta, 15 vuotta aikaisemmin perustettiin Palestiinan vapautusorganisaatio, jonka ainoa periaatteellinen tähtäin on koko juutalaisvaltion poistaminen Lähi-idästä? Tällaisia asioita ei media halua edes ottaa käsiteltäväksi. Se pitää vain juutalaisvaltiota yksinkertaisesti syyllisenä kaikkeen, mitä Lähi-idässä tapahtuu. Ja se on meillä Suomessa, niin kuin muuallakin Euroopassa, hyvin valitettavan tunnustettavaa lähtökohtaista asennetta. Niin hallinnoissa kuin mediassakin.
aivan kuin historia voitaisiin kirjoittaa uusiksi vain tietyn yhden poliittisen ryhmän päämäärien hyväksi. Israel on tällä hetkellä aivan uusien vihollistensa ympäröimänä. Sehän on tämän meidän ensimmäisen osiomme otsake. Se on huomannut yhtäkkiä, että sen perinteiset viholliset, käydään nyt vaikka nuo arabivaltiot tuosta läpi ympäriltä, jotka ovat osallistuneet kaikkiin Israelin vastaan käytyihin sotiin, ne eivät enää muodosta sellaista fyysistä uhkatekijää, jonka ne ovat muodostaneet jo menneenä vuosikymmeninä. Israelin uudet viholliset ovat näkymättömiä vihollisia oikeastaan, voisi sanoa näin. Ne ovat ihmisten mielikuviin muokkautuneita ja muokattuja ajatuksia tuon alueen kokonaisvaltaisesta historiasta, ja se tulee siihen johtopäätökseen, että juutalaisvaltion olemassaolo Lähi-idässä on laitonta. Tämä on se periaatteellinen suuntaus koko tuolla alueella. Lueskelin tällaista lehteä kuin Historia. Mulle tulee se, mä aina joskus sitä lueskelen, ja viime numerossa oli jälleen erikoinen artikkeli, joka käsitteli tällaista fiktiivistä asiaa kuin Graalin malja, josta olen kirjoittanut muistaakseni tuossa kuin Kotkan siivin kirjassa. Graalin malja, siis nyt puhutaan tällaisesta mystisestä esineestä, joka tarkoittaa sellaista maljaa, johon Jeesuksen verta otettiin talteen, kun hän sitä vuodatti Golgatan ristillä. No, noin käytännössä ajatellen melko mahdoton ajatuksenakin. Sitä ennen tuo malja oli ollut viimeisen ehtoollisen pöydässä viinimaljana. Ja siihen on liitetty tällaisia voimakkaita mystisiä näköaloja sen parantavasta voimasta, sen kaikista tällaisista erikoisista asioista, mitkä liittyvät tuohon maljaan ja missä se sitten on ja kuka sen saa haltuunsa, niin hänestä tulee sitten fiksu ja filmaattinen ja rikas ja kuuluisa ja mahtava ja kaikkea muuta. No, tällaista juutalaiseen tarustoon liittyvää mystiikkaa on myös kohdistunut aikana Liitonarkin kohdalla. Mutta kuitenkin tuossa hyvin muuten asiallisessa artikkelissa puhuttiin, että kun Jeesus oli Palestiinassa ja nämä palestiinalaiset opetuslapset sitten kävelivät hänen kanssaan, ja kaikki mikä siinä liittyy useaan kohtaan toistettiin, että tuo alue ei ollut suinkaan Juudeaa eikä Israelia, vaan se oli Palestiinaa. Se oli Palestiinaa jo Jeesuksen aikana ja häntä edeltävinä aikoina. Tämä on eräs sellainen mielipiteitä muokkaava näköala, joka tukee tällaista Israeliin kohdistuvaa näkymätöntä painostusta. Ihmisten mieliin sieltä kaavitaan vähitellen pois tietoisuus siitä, mitä Raamattu puhuu asioista, mitä kaikki tunnettu tähän asti ne historia puhuu asioista. Ja sen tilalle syötetään tällaista valheellista historiaa ikuisesta Palestiinasta, joka on ollut jo tuolla alueella 4000, jotkut jo sanoo, että se on 10 000 vuotta siellä ollut. Ja alue on ollut siitä asti islamilaista aluetta, vaikka islam uskontona syntyikin 1400 vuotta sitten. Siis tällainen mielikuvien muokkaaminen, niin tällainen on eräs tavattoman pätevä tapa saada ihmiset muodostamaan kielteinen mielikuva tosiasioista, ja mitkä liittyvät etenkin Israeliin. Ja nämä näkyvät kansainvälisillä foorumeilla, ne näkyy YK:n eri tahoilla, ne näkyvät mediassa. Niitä on sinne syötetty ja pumpattu jo vuosikymmeniä, ja nyt ne alkavat kantaa hedelmää. Jos te kysytte, jos me tehtäisiin gallup ja lähdettäisiin kysymään suomalaisilta, miten Lähi-idän asiat yleensä on tietoisuudessa, niin minä veikkaan, että valtaosa sanoo, että se on vanhaa Palestiinaa, jonka juutalaiset on vallottanut.
siis täysin vailla minkäänlaista todellisuuspohjaa. Alueen nimi on toki ollut Palestiina. Se on täsmälleen ottaen keisari Hadrianuksen jälkeen, tai oikeastaan hänen aikanaan vuonna 165 meidän ajanlaskuamme, hän muutti tuon alueen siksi, mistä löytyy nimi Palestiina. Hän liitti sen Syyrian hallintoalueeseen, jota se oli ollutkin, ja se alue oli nimeltään Syyria-Filistea. Samalla hän muutti Jerusalemin kaupungin nimen, hävitti sen pois vähäksi aikaa historiasta, ja Jerusalemista tuli Elia Capitolina, roomalainen varuskuntakaupunki, seuraavaksi 8 vuosisadaksi. Tällaiset mielikuvat, kun ne otetaan uudelleen esille ja todetaan, että eihän juutalaisia ole siellä koskaan ollutkaan, tai jos on ollut, ne on hävitetty pois, ei niitä enää löydy mistään. Ne antavat tavallaan semmoista valheellista legitimiteettiä arvioitsijoille ymmärtää asiat siten, tai sanotaan juutalaisvastaisiksi. Kun siihen sitten liitetään uskonnollisia elementtejä, liitetään jo tuolta kirkkoisien ajoilta katolisen kirkon väittämät ja toteaminen juutalaisista Jumalan tappajina ja kaiken tällaisen pahan alkujuurina ja syinä, niin tämä mielikuva Israelista, juutalaisista on väistämättä kielteinen. Siitä on muodostunut kielteinen. On hyvin vähän ihmisiä, hyvin vähän löydätte positiivista lausumaa mediasta, joka liittyy Israeliin ja juutalaisiin. Kuitenkin niin kuin herras veli tuossa ennen tilaisuutta kanssani keskusteli, niin me saamme ihmiskuntana olla suunnattoman kiitollisia juutalaisille. Me saamme olla tavattoman kiitollisia siitä kaikesta, mitä hyvästä, mitä he ovat ihmiskunnalle tuottaneet. Teillä kellään, jolla on kännykkä tai sanotaan, että keltä se nyt mahtaisi puuttuakaan, te ette voisi käyttää niitä. Sitä ei olisi koskaan syntynytkään ilman juutalaista tekniikkaa. Ja se on vielä olemassa siellä joka puolella. Ette voisi katsoa telkkareita, mennä sairaalaan röntgenkuvauksiin. Puolet lääkeaineista, mitkä nykyään on eniten käytetty, on joko juutalaisten keksimiä, kehittämiä tai sitten heidän omistamien lääkefirmojen valmistamia. Tuo lista on pitkä ja mittava. Koko avaruusteknologia on pohjautunut juutalaisten innovaatioihin, mikrosiruihin ja kaikkeen tällaiseen tekniikkaan. Mutta ei tällaista kukaan koskaan muista. Kun muutamia vuosia sitten Suomenkin eduskunnassa oli kysymys, herätettiin esiin kysymys, taisi olla Gazan sota tai joku vastaava tilanne silloin kyseessä, jolloin meiltä vaadittiin, se taisi olla tuo Vasemmistoliiton eduskuntaryhmä vaati, että Suomi alkaa boikotoida kaikkia juutalaisia tuotteita, mitkä tulee miehitetystä Palestiinasta. Tarkoittaa se tietysti varmaan laajemmin koko Israelia. Ja jos todellakin kaikki ihmiset olisivat valmiita luopumaan näistä käyttöesineistä, mihin kaikkialle juutalaisten valmistamat ja kehittämät ja innovoimat tuotteet liittyvät, niin meillä olisi todella yksinkertainen tämä meidän elinympäristömme tällä hetkellä. Telkkaria ei katsottaisi eikä puhuttaisi kännykkäänkään. Nämä asiat on tietysti helppo unohtaa ja mitätöidä, kun kysymyksessä on palestiinalaisille, tai sanotaan heille ihmiskunnan mielestä kuuluvat oikeudet. Heidän koko peruskirjansa on unohdettu. Heidän koko peruskirjansa 33 eri pykälää on tavallaan unohdettu siinä merkityksessään, kun ne pitäisi olla esillä. Siellä vaaditaan juutalaisvaltion täydellistä tuhoamista. Ja vaaditaan kaikkia islamilaisia kansoja ja kaikkia maailman kansoja yhtymään tähän taisteluun. Mutta me kristityt, me olemme näistä asioista melko hiljaa. Me emme ole nousseet barrikaadeille, emmekä kovin näyttävästi puolustamaan uskontoamme ja uskoamme. Ja Raamattua, miten Raamattu asioista meille ilmoittaa ja miten meidän tulisi niihin suhtautua. Ei minä tarvitse katsella kuin erään tunnetun henkilön oikeudenkäyntiin liittyviä asioita.
Moni on ollut nostanut niistä asioista jonkun verran ääntä, mutta ei meidän kirkkomme. En ainakaan tiedä yhtään piispaa, joka olisi asettunut puolustamaan Päivi Räsäsen kommentteja, kun ne siitä eräsi Raamattua. Huvittavinta ehkä tuossakin oikeudenkäynnissä oli se, että syyttäjä oli todennut puheenvuorossaan, että kyllä Raamattua saa siteerata vapaasti, mutta ei siihen tarvitse uskoa. Ja minusta se on aika erikoinen näköala, ja tämä nimittäin leviää, tämäkin näin asiat, ne on kansainvälisesti melkein joka ikisessä maassa noterattu, kaikissa länsimaissa kuitenkin. Et meidän suomalaisten itsestämme maalaama kuva kristillisenä valtiona, oikeusvaltiona, niin se on kokenut inflaation. Ja mitä pidemmälle tällaiset asiat menevät, niin sen huonommaksi tämä kuva maalautuu kansakuntien silmissä. Huolestuttavinta siinä kuitenkin on se, että miten nämä asiat nähdään taivaassa, miten Jumala katsoo meitä suomalaisia. Me olemme saaneet olla rauhassa. Me olemme saaneet jotakin sellaista, mikä kiistettiin valtavan monelta valtiolta toisen maailmansodan jälkeen. Meidät varjeltiin ja täällä rukoiltiin. On tuo hieno, että tuo Kösti Kallion rukous, se on jatkuvasti, se nousee aina parvasvaloihin, sitä levitetään somessa, jotta tämä uusi kännykkäsukupolvi, en tiedä millä nimellä sitä pitäisi kutsua, mä olen varmaan itse dinosaurus heidän mielestään, niin kuitenkin, että tällaiset asiat, jotka liittyvät meidän uskoomme ja tietoisuutemme siitä, että meillä on rukouksia kuuleva Jumala, niin tällaiset asiat pitäisi saada myös laajemmin tämän nykyisen nuoremman sukupolven tietoisuuteen. Ymmärtämään se, että emme me itse näistä asioista niinkään ole päättämässä, vaan meidän asioista päätetään siten, miten me suhtaudumme Raamattuun, kristinuskoon, Jeesukseen ja yleensä koko Jumalan sanaan ja Israeliin. Näistä elementeistä muodostuu se Jumalan suhtautuminen kansakuntiin. Israel on tässä kohtaa myöskin, sanoisinko, hyvien voimakkaiden valintojen edessä. Se ei tiedä oikein tällä hetkellä, miten suhtautuisi mihinkin asioihin. Ja se johtuu paljolta siitä, että niin kuin alussa mainitsin, heidän hallintonsa on tällä hetkellä kolmijakeinen. Heikko pääministeri Naftali Bennett, hänellä on 6 kansanedustajaa takanaan. Se aina täytyy muistaa, että minkälainen voima on puolueella, jonka piiristä pääministeri nousee. Jos hänellä on, niin kuin Netanyahun aikana oli, noin 3 Knessetistä oli aina hänen takanaan. Hänellä oli mandaatti. Hän tiesi, että nämä ihmiset seisovat hänen takanaan. Bennettin takana on hän itse ja 5 muuta. Ja toinen osapuoli, Jari Lapid, joka Yes Adit-puoluetta johtaa ja on ulkoministeri, hänellä on 19 kansanedustajaa. Kun Bennett sanoi Ukrainan tapauksessa, että me emme voi tuomita Venäjän hyökkäystä tuonne Ukrainaan, sanoisin toki hyvin varovaisesti, mutta hyvin selvästi. Seuraavana päivänä Jari Lapi sanoi, me tuomitsemme Venäjän hyökkäyksen YK:ssa. Ja Benny Gantz, joka oli kolmas puolustusministerinä, oli samaa mieltä. Näin pääministeri jyrättiin, vaikka hänen äänensä on kuitenkin kaikkein kuuluvin. Tämä on Israelin kansan ongelma tällä hetkellä. Sieltä puuttuu selkeä johtajuus. Ja tämä tilanne, jossa kansa tällä hetkellä on, he joutuu taistelemaan maailman mediaa vastaan, joka on todella, todella vaikea. Erikoista kuitenkin, että Israelin vastustajat väittävät, että juutalaiset omistavat maailman median. Aivan kuin näillä asioilla ei olisi tekemistä keskenään. Jos juutalaiset omistavat maailman median, niin miksi he sitten sallivat maailman median kääntyä heitä vastaan jatkuvasti? Nämä on näitä tällaisia kliseitä,
jotka aina liittyvät siihen, että juutalaiset omistavat jonkun osan lehdestä tai ovat jonkun sanomalehden tai median osakkeenomistajia. Media on tällä hetkellä se valtava tiedotusväline, se valtava voima, joka kaikkein eniten muokkaa ihmisten mielipiteitä, ja pääsääntöisesti ne ovat juutalaisvastaisia. Tämä heijastuu puolestaan sitten eri tällaisiin kansainvälisiin foorumeihin. YK, Euroopan unioni, jolta puuttuu selkeä näkemys tällä hetkellä, miten sen pitäisi oikeastaan tehdä, minkäkin asian suhteen. Euroopan unioni etsiskelee voimakkaasti yhteyttä Iraniin, joka puolestaan etsii voimakkaasti yhteyttä juutalaisvaltion tuhoamiseen. Näissä asioissa tuntuu niin kuin tosiasiat, realiteetit olisivat kadonneet ja kaikki tapahtumat liikkuisivat pikemminkin tämänhetkisen musta tuntuu. Tämä tuntuu kaikista paremmalta ja tästä ollaan suurin piirtein yhtä mieltä. Ja pääsääntöisesti kaikki tapahtuu juutalaisvaltiota vastaan. En minä heitä puolusta sillä tavoin, että sokeasti väittäisin, että he ovat virheettömiä, fiksuja ja kaikin tavoin synnittömiä. He tekevät virheitä siinä kuin kaikki muutkin. Siitä ei ole ollenkaan kysymys. Kysymys on siitä, että oikeudenmukaisuuden täytyy tapahtua myös vastavuoroisesti. Jos Hamas ampuu raketteja Israeliin ja Israel saa syypään siihen, että heille ammuttiin raketti ja he vastaavat siihen tulitukseen, niin silloin on oikeudenmukaista tuomita kumpikin, jos on sekä lähettäjä että vastaanottaja ja puolestaan iskuun vastaava taho. Ei näissä asioissa kulje minkäänlainen oikeudenmukaisuus enää mediassa. Vain muutamia viikkoja sitten Amnesty International, joka on valtioista riippumaton tällainen tutkimuslaitos Iso-Britanniassa, Englannissa siis, se vaati tai laati tällaisen päätöslauselmaryppään, jossa se totesi, että kansainvälisten yhteisöjen täytyisi yksimielisesti tuomita kaikki Israelin toimet länsirannalla ja Gazaa kohtaan. Hamas on täysin syytön mihinkään. Länsirannan palestinaiset ovat täysin syyttömiä mihinkään. Koko alueen yksinomainen syntipukki on juutalaisvaltio. Eihän kukaan järkevä ihminen voisi ajatella ja niellä tällaista. Mutta kovin paljon näitä asioita, näille asioille ei anneta liikkumavaraa mediassa. Ei puhuta vastavuoroisesti, miksi asiat tapahtuvat näin, vaan yksinkertaisesti syyllistetään jokin taho määrätietoisesti ja järjestelmällisesti. Nämä Israelin näkymättömät viholliset, ne ovat paljon voimakkaampia kuin Israelia ympäröivät arabiarmeijat tällä hetkellä. Niistä ei niinkään ole huolta. Niiden kanssa Israel pystyy sotilaallisesti, fyysisesti, tasapuolisesti toimimaan, mutta tähän kansainväliseen mediaan, joka vaikuttaa miljardeihin ihmisiin, siihen on lähes mahdotonta vaikuttaa, koska median kuuluisa sananvapaus, se tyrmää tai sitoo kaiken tällaisen kielteisen kritiikin ja itse asiassa oikean informaation vastavuoroisen julkaisemisen. Tämä on ehkä tällainen vuodatus, kun olen joutunut tai saanut lähes aitiopaikalta seurata näitä asioita ja teen sitä jatkuvasti päivittäin, niin minulle on muodostunut tällainen selkeä yleiskuva, kokonaiskuva näiden asioiden kehittymisestä. Oikeastaan eräs Jeesuksen lause sopii tähän tavattoman hyvin, jonka hän kertoi juutalaisille, opetuslapsille, joka tapauksessa juutalaisille. Te joudutte kaiken maailman vihattaviksi minun nimeni tähden. Ja oikeastaan sieltä lähtökohtaisesti nämä asiat lähtevätkin liikkeelle. Niin kuin mainitsin tuossa hetki sitten, niin tuolta juutalaisvastaisuus lähti sieltä kirkkoisien ja katolisen kirkon oppirakennelmista vyörymään ja se vyöryy edelleenkin.
juutalaisia erilaisina, heidät syyllistetään erilaisina tällaisina pahantekijöinä, verenimijöinä ja kaikkea pahaa, mitä maailmassa tehdään, niin juutalaiset ovat siihen syypää. Minusta tuo Amnesty Internationalin lausunto otti todistuskappaleeksi muistaakseni Shakespearein näytelmästä Venetsian kauppias tällaisen kliseen ahneesta juutalaisesta, vaeltavasta juutalaisesta, tai oliko se nyt sitten suutari, aivan kuin niillä olisi tällainen todistusvoimainen yhtälö keskenään. Jos joku näytelmäkirjailija kirjoittaa jonkun kliseen, niin ei sitä saisi sentään lähteä vetämään niin pitkälle meneviä johtopäätöksiä, että tuomitaan koko yksi kansakunta pelkästään tällaisen perusteella. Mutta näin nämä asiat kehittyvät. Ne ovat kehittyneet ja pelkään pahoin, että ne tulevat kehittymään tähän suuntaan jatkossakin. Israel on jäämässä yksin. Ja kuten Netanyahu aikanaan pääministerin sanoi, tuon toisen intifadan jälkeen, tuon suuren taloudellisen ponnistelun jälkeen, jossa juutalaisvaltio selvisi juuri ja juuri, niin hän mainitsi, että me olemme selvinneet, mutta me saamme tästä kiittää maailman kristittyjä ystäviämme. Kyllä he tunnistavat ystävän. On kahdenlaisia ystäviä. On kristittyjäkin, on kahdenlaisia, on sellaisia, jotka tuomitsevat juutalaisvaltion, on sellaisia, jotka rukoilee heidän puolestaan, siunaa heitä ja koettaa kaikin mahdollisin tavoin pitää esillä oikeaa informaatiota. Tällaista kristillisyyttä minä peräänkuulutan ja uskallan väittää, että tuolla taivaassakin etsitään tällaista rehellistä oikeaa suhtautumista tänään juutalaisvaltioon, joka todella kamppailee noiden näkymättömien, voimakkaiden vihollistensa edessä. Siksi me olemme täällä, hyvät ystävät, pitämässä esillä asioita niiden oikeilla nimillä. Kiitoksia.